mukavalta tuntuu. Aivan no. Todella. Voi sanoa, että ihan rehellisiä ollaan, niin kyllä se niinku toiveessa kävi, että jos se jossain vaiheessa edes yhden viikon olisi ykkösenä, niin olisi se tosi hieno. Jos mä arvostelisin levyä, mä voisin väittää, että tämä on aika eteerinen omalla tavallaan. Oletteko te löytänyt jotain uusia herkkyyksiä kenties nyt itsestänne tai bändistä, joka heijastuu tälle levyllä? Laulajasta voi sanoa varmaan löydetty mun äänestä. Siitä on kyllä löydetty tosi paljon. Ja Tuomas, niin kuin mitä mä oon nyt huomannut ainakin näiden vuosien aikana, niin kehitystä on tullut siinäkin suunnassa tosi paljon, että on, tällä levyllä nyt keskityttiin minun vokaalisiin linjoihin täysin todellakin paljon enemmän kuin ennen. Ja se on kyllä kuultavissa levyltä, että siellä on tosi monipuolista äänenkäyttöä nyt käytetty. Että se on ollut ihan mielenkiintoinen prosessi kaiken. Onhan Tokakin puoli siis niin kuin paljon tunnelmallisempi levy ylipäänsä. Ocean Born on minusta vähän turhan sellainen tekninen ja turhan sellainen mahtipontinen kunnianhimoinen, joka on sinänsä hyvä asia. Toi on kyllä siis todella sellainen tunteikas. Sitä siihen haettiin ja onnistui erittäin. Joo, siis tässä on niinku hauska, että silloin ura kun oli aivan alkuvaiheessa ja saatiin eka levy pihalle, niin mietittiin, että se olisi kyllä niinku todella hieno ja unelmien täyttymys, jos joskus löytyisi jostain Tallinnan torilla oma levy Piraatti. Piraattilevy kympillä. Ja nyt se tuli sitten toteen, niin ei se ollut kyllä niin glamourinen fiilis, mitä olisi odottanut. Että lähinnä se niinku tuntui ikävältä, että kuitenkin tosi paljon käy jengi ostaa levyrajan tuolta puolella. Se riittää niille, että se on Piraatti ilman kunnon kansia ja näin edespäin. Se huomaa muun muassa niinku levymyyjien asenteista ja ne uskalla tilata niin paljon levyjä ja niin edespäin, mutta kaikki kuitenkin meni ihan hyvin ja onhan se toisaalta imartelevaa. No oli niin paljon asiaa, että ei sitä saanut. Piti tehdä yli 8 minuutin biisi. Se on sellainen tribuuttibiisi ja vaati hirveästi osia ja tuntui luontevalla tehdä tällainen eeppinen biisi, kun sellaista on ennen tehnyt ja hyvin se onnistui. En mä niinku ikinä ajattele tuolla tavalla, että kun käy levyn tekee, että minkälaista materiaalia tällä pitäisi olla, että biisit tulee niinku aivan luonnosta ja sitten se vasta niinku itse kun kuuntelee levyä aikaan käydä läpi, niin huomaa, että tällaisia biisejä tuli tällä kertaa. Ei sitä ikinä niinku kelaa etukäteen, että minkälaista sitä tulee. Joo, no uskon, saattaa olla aika jännä kokemus olla niin kuin ensimmäistä kertaa headlinerina. Meillä on sitten 2 lämpäriä siellä, että toivottavasti ollaan riittävän iso nimi keräämään tarpeeksi porukkaa katsoa. Se on se jännitysmomentti ainakin mulla henkilökohtaisesti. Niin, kyllä. Mukavalla Suomi-porukallahan me lähdetään sille, että meillä on 2 muutakin suomalaista bändiä matkassa mukana.